jos kylmä lämpöpakkaus on sun pelastus arjessa, eli joskus vähän kolottaa jostain sillä lailla, että on kiva laittaa kylmää tai lämmintä, niin mulla on sulle apuväline siihen, että miten sä saat pidettyä sen paikallaan ilman, että sun pitää esimerkiksi toisella kädellä pitää sitä pakkausta paikallaan. Tämän tuotteen nimi on Kipupiilo ja tätä on 2 mittaa. Tämä lyhyempi on sopiva raajoihin, just esimerkiksi tenniskyynärpään paikkeille tai polveen tai nilkkaan. Ja sitten tämä pitkä on sopiva, kun haluaa vaikka alaselkään, alavatsaan tai olkapäähän sitä apua tuosta haudepakkauksesta. Näitä saa Sallanpojan kaikissa värikartan väreissä ja saa myös sitten ihan mittatilauspituudellakin, jolloin saa just oikein mittaisen kipupiilon. Tässä pitkässä on muuten myös sit 2 taskua, jolloin sitten saa sen näppärästi just vaikka eteen, vatsaan tai taakse selkään.